Otan päivän haukan koko purut kahvipannu. Maybe it's strong, maybe it's not. Kyllä aika hauskaa tuo englannin puhuminen kyllä. Kuistinen kikkailee nyt kovasti. Nyt sit pojalla tuo fighting kipinä iskenyt. Voisitte reittää meikäläisen jabin. Veetään kurkkua auki. Salattikin vaan perkelee huija. Potsen viimeistään sillä hajo. Syöpätauti meikällä. Sillä on punainen mies. Jos syttyy kyllä sitä tulipaloa ei mitään. Sieltä näytetään nyt yksi pro-tipsi. Oma vika jos kahta. Epäilyttävän näköistä tavaraa. Testataan kestääkö mun kädet. Ruokasambaa. Tää tekee poika. Joko nukutaan tai tehdään. Ensimmäinen sponsorikin. Hei hei. Moi moi. Tosiaan maanantai ja ohjelmassa olisi peruskauppakassi ja tehdään vähän ruokaa. Ei mitään ihmeellistä tapahdu tässä videossa, että ne jotka etsii dopaminiryöppyä, niin voi klikata saman tien pois. Mutta ei siitä se enempää, mennään suoraan kauppakassiin. Yes. Tulipas paljon ostettua taas. No joo. No en mä vielä paljasta mitä tehdään. Voitte arvotella mitä näistä voitaisiin tehdä. Kurkkua. Hyvä suomalainen arkirae. Rasvaton. Maailman parasta jogurttia, banaanijogurttia valiolta. Feta-juustoa, kun tämä nyt sitten on. Apetiina. Arla. Banana chiquita. 3 kpl. Normaalista poikkeava kauppakassa. Näette tuleeko herkkuja ollenkaan. 2 kpl. Kevyt sinappisalaatikastike. Tuo OG on mun mielestä paras. Sitten tulee salaatteja. Mr. Paprika. Apple pie. Jävorsalt makaronit. Toinen makaronit. Extra virgin. Sopii meikälle. Mini-luumutomaatti. Siinäpä se sitten oli. Aiku jää sormet jumiin. Otan päivän haukan koko. Ei mikään uskomaton. Näyttää vähän isommalta nyt näissä digin paidoissa. Ne on vähän sopivammat. Niin. Vähän näyttää isommalta mitä aikaisemmin. Omaan silmään. Otanpas siitä vähän Apple vietä. On niin kova jano. Kyllä se Apple pie on vaan. Se on number one. Suihkussa kerkisin käymään ja hui. Mr. Chickenit otin pakkasesta sulamaan tuommoiseen lämpimään veteen. Siellä lilluu jotain shittiikin. Kuka tietää mitä. Ei ole ainakaan vessa ollut varattu. Katsotaan tähän nyt joku viritys tähän nyt. Uno momento. So, today I also feel like coffee first. And we have the, I think like 2 or 3 days purut in the coffee making machine. And it smells really good. Okay. And it's really a little bit broken, but we can fix anything we want. Like that. Okay, and today I can show you how to make coffee. So first, you are a little bit loose. And we put the water in the machine. Like that. We put like 7. That's a lot of coffee after work, but we have a lot to do today. So I think it's fine. And it's only 2nd coffee today. We have a bit editing today. Maybe I clean a little. And when you make coffee, you forget how many you put. But that's okay. That's a bit mystery in the coffee. Maybe it's strong, maybe it's not strong. Okay. That's the first step of making food. So, kuumaa vettä.
Sorry, it was really hot the water. Otan tosta nyt vähän se pahimmat. Oh fuck. Okay, so first we put water. Voisiko jatkaa ihan suomen kielellä? Kyllä aika hauskaa tuo englannin puhuminen kyllä. Oh fuck. Let's put it. Very good. Alright. Next step, I think we can start cooking the chickens. Huistinen kikkailee nyt kovasti. I don't think we need this. Okei. No, ihan hyvä tippi toi lämpöiseen veteen vaan lillumaan nää, jos on pakkasesta otettu. Varmaan vartin verran siellä on ollut ja aika sulalta tuntuu. Okei. Pitäisikö meidän paistaa tällä neitsyt-pojalla tuo? Kai sulla on niin väliä millä sen paistaa. Omiesti ujeltaa muffin cake. Kynnetkin piti leikata, mutta ei se nyt on niin. Tuskin ketään kiinnostaa, onko mulla vähän pitemmät kynnet vai ei. Jes jes. En usko, että tää on nyt niin paljon. Tää se vaikka niin kutoselle näin aluksi. Ui! Tarrautuu vähän tuo roheinineste vai mitä se nyt onko. Tämä kanasalaatti on nyt ihan meikäläisen versio, ei oo mistään katsottu eikä. Jees. Vähän semmonen fighting kipinä iskenyt. En oo mitään konkreettista tehnyt, mutta jos meillä käy jossakin vapaa-ottelukurssilla koittamassa. Mulla on aika huono kunto kyllä, mutta voisitte reittää meikäläisen jabin. Junnut kahtoo tuolta ikkunasta, että mikäs vittu nexti Gregori siellä. Ainakin tuntuu ihan sähäkältä, mutta Lagerin naapurikin tykkää, että tämmönen 120 kilon hyppii täällä, mutta ainakin tuntuu ihan sähäkältä. Tuskin se ehkä niin videolla näyttää niin sähäkältä, mutta tiedätte sen tunteen, kun sporttailette jotakin ja omassa mielessä tuntuu, että on niin maailman paras vittu ja maailman sähäkin. Sitten kun näkee jotakin videomateriaalia omasta työstöstä, niin eipä ollutkaan. On paljon vettä, mutta eiköhän se. Minä vaan yhdellä pussilla. Tulee muuten niin paljon ja tää on huono ruoka siitä, että tää ei oo montaa päivää hyvä. Tähän me voitais vetään kurkkua auki tuolta, niin valutella sieltä. Eipäs kauniisti. Ja tälle kans semmonen. Mikä vittu saatana jalkamiina oli tuolla maassa. Valutella nesteet vaan. Ei nyt mitään ihmeellistä, mutta tommonen pikku rako tohon. Laitetaan se sinne vaan noin, niin sieltä valuu kivasti ylimääräiset mehut pois. Liikkuu alsta. Tää on vähän parempi angle tuo. Eiköläisen pärstä ei tässä nyt niin oleellista oo. Aivan liikaa joutunut kahtumaan. Siitä vaan niinku barbaari. Mulla on paha muuten, mulla ei oo mitään kulhoa. Oha. Tää on pöly. Pöly vähän riskaavaa. Sitä pölyä tarvitsee pelijät. Ei saa näitäkään nyt unohtaa. Täällä on nyt kiehumisprosessi hyvällä mallilla, niin taas ne vaikka kasille. Joo, meikä tykkää ottaa. Varmaan pitäis noita pestä sun muuta, mutta vittu saatana, nää on kuule. Suomessa ollaan ja missä Intiassa, niin ei niitä mitään pestä tarvitse. Tämmösiä on vittumainen leikellä puukolla, niin tässä voi aina käyttää saksia, kun tulee tämmösiä. Tää on kaikista helpointa ja mukavia.
Ja nopeinta, ainakin meikäläis veitsitaidoilla. Niin tuolla salaattikin vaan yksi perkelee huijaus. Otti maistus saatana millekään. Tää nyt erehdyy nostamaan. Tulipas iso pöntti nyt tätä kuule. Tää on tuostakin tommonen yksi luuskerros vielä. Tää vähän mukava. Niin, jospa me nyt hyökättäis sen kiinni. Onpas vähän pienet leikkuulaudat meikällä, mutta ehkä se jumalauta. Tää on kyllä yhtä saatana sotkemista enää. Noin leikataan pientä siivua. Hampaat on ihmisillä, millä se mouhenee. Ei sitä kannata liikaa murehtia. Kyllä se siellä mouhenuu. Vaikkei suussakaan mouhenis, niin hapot sen viimeistään sillä hajottaa. Yhtään lattialle. Okei, täällä on hyvällä mallilla nämä joku syöpätauti meikäläinen. Ei se anneta haitata. Kahvikin meillä on tippunut, mutta nyt ei kerkiä juu. Käykö tässä kumminkin nyt niin, että kahvi juodaankin vasta ruoan jälkeen? Se voi pian olla. Kyllä on punainen mies. Oho. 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 Ai pirhuja. Puukko kädessä. Heilutaan tää. Lops. Typs. Onks tää nyt taas niin? Mä haluaisin kyllä semmosen puukon, missä näin ei tartu nämä. Tai sitten se on käyttäjästä kiinni. Okei. Roast chicken. Joka oli varmaan aika ready. Otetaan vähän Virginia lisää. Ihan vaan fiiliksellä. Laittaa sinne vähän vodaa. Jos syttyykö tästä tulipaloa vai mitään. Ei sytty. Ei niin kuivaha siellä sitten tuoda. Joo, näin mä se on järkeillyt. Mutta en tiedä, alkaa ottaa mallia meikäläisen kokkijutuista. Tää oli hyvä tyyli tää viiltäminen, niin ei tarttu tulla kädellä. Jos mä on niin mukava naputtaa. Aika vähän tulee ruokaa laitettua. En tiedä mitä oli sanomassa. Sieltä näytetään nyt yksi pro-tipsi. En mä tiedä onko tää nyt mikään uskomaton pro-tipsi, mutta tuo on aina vähän semmonen vittumainen paprikassa. Niin ei muuta kuin painaa sen vaan sisään tosta. Sitten vaan raakalaismaisesti tuosta vaan auki ja siinä on nyt se pahin möntti ja sitten siemenet vaan huuhellaan pois. Siemenet käy varmaan ketään siellä satuta, mutta noin siisti tää paprika. Feikkaaminen onkin sitten vähän eri asia, mutta ei nää on niin justi. Nyt varmaan jotain kokkia sattuu päähän tää homma, mutta siinä vähän sattuu. Vittua, kun kahtelee saatana. Oma vika jos kahtoo. Kylläpäs on paljon salaattia, näinpäpäs näytän kohta. Salaattin lattialle menon rekordi on 0. Se on aika harvinaista. Chickeniä vähän meni, kun joku tourette siinä. Mä en yleensä minitomaatteja, niin mä en tykkää leikata tonne sekaan, koska se vesittyy tosiaan ja nestettä kertyy sinne. Mä kyllä tässä kotona ruokailuyhteydessä voi veihtellä lautaselle siivota niitä, mutta muuten nakkiloin ne vaan kokonaisina sinne. Joten nollataan ajastin. Ei tarvii olla kylmää kahvia sitten. Oi jai, täältä on nyt unohtunut kuule ketamiitit. On epäilyttävän näköistä tavaraa. Saataskohan me tuon sen. Tämäkin tonne kun me sekoitellaan, niin muussaantuu kyllä ihan. Turha sitä nurressa. Vähän tuli kyllä iso. Ja se sekoittu. Se on rikollinen tyyli tuo. Tähän vois laittaa videon nimeksikin, että erittäin tylsä arki. Erittäin tylsä. Tässä minun tylsä arki-iltani. Afterwork. Tässä minun tylsä afterwork vlog. Chickenit varmaan näyttäisi aika hyvältä. Aika hyvin menee kuule nyt timingi kuule. Makarylletkin näyttää aika hyvältä.
Siellä on vielä Mr. Rye-juusto moneen palaseen. Hyvä hammeri on tommonen rystyset kuulet vai takasormet. Okei. Kylläpäs kuumenee nopeasti tuo GoPro. Vähän ärsyttävää, mutta ei siinä mitään. Tuossa nyt salaattisetit on siellä. Se on aina hyvä ja freesi. Ekana päivänä tää salaatti. Seuraavana päivänä ja parin päivän päästä alkaa jo vähän tökkimään. Jos joka päivä jaksaa tehdä. Testataan kestääkö mun kädet tämmöstä hommaa. Joo. Turhaan niitä lapasia pitää. Tulipahan tämäkin nyt testattua. Ei mitään hätää. Kylmä ruoka, niin puljautetaan vähän kylmässä tätä. En tiedä saako niin tehdä, mutta miksipä ei saisi tehdä. Yes. Huhhuh. Yhtään vatseria ei tullut kaupasta. Mikähän nyt on? Varmaan eilinen herkuttelu Samulin luona vaikutti. Litra mieheen jäätelöä ja 2 levyä suklaata ja mitäs vielä oli? Siinä varmaan jotain muutakin. 2 valioliikamatsia, 2 elokuvaa. Siinä on kuule. Siinä on miesten iltafiilistä kuule. Meininkiä kuule. Kohilla. No. Vähän sinne vois solttia tai jotain. Koittaa vähän lurauttaa. Tossa on kans hyvä pro-tipsi. Ei sitä tarvii heilutella, niin tolleen vaan. Vittu tuli vai suora. Kurrit unohtu kanasta ihan täysin. Pippuria voitais laittaa nyt vähän jälkeenpäin. Sen tässä ehkä karjaa nyt ei laiteta. Ei kuule, ei haittaa mitään. Sota ei yhtä miestä kaipaa. Eikä kanasalaatti yhtä maustetta. Sitten sinnekin voi laittaa vielä vähän virginiä. Voi laittaa tänne salaattiinkin vähän. Voi laittaa vähän makrilliinkin vähän. Tulee semmoista ruokasambaa. Ruokasambaa. Ei oo mikään maailman letkeillampia meikä. Okei, jäähytä vähän kameraa tässä. Mä tein itelle annoksia näin. Katsotaan seuraavassa klipissä. Moro. Joo. Ruoka on nyt lautasella ja nälkäisen miehen silmä ainakin näyttää hyvältä. Sitten me tehdään semmonen temppu. Paahdettua sipulirauhetta, mutta ensin laitetaan, täältä löytyy vielä vanha salaatin kastike. Ensin laitetaan näin reilusti. Sitten tämä sotkusin osuus, eli sekoittaminen. Täällä on tämmösiä vähän fetamentteja vieläkin, mutta kyllä ne siitä eri vaiheessa aina vähän mouhentuu sinne. Sama systeemi on nistipadan kanssa, mutta siinä on vaan tosiaan ketsuppia. Noin. Sitten semmonen kevyempi slice. Semmonen kaunistelu. Noin. Tomaatit unohtu. Jos hakee puukkoa, niin siellä on nyt tommosia bonareita. Ja sitten lopuksi kuivattua sipulia. Tää tekee poikaa. On siinä nyt salaattia, mutta on siinä paljon lihaa ja kaikkea muutakin sörsseliä. Se on mitään niin maailman terveellisintä, mutta hyvää tää nyt ainakin. Se karri nyt sieltä vähän unohtui, mutta täällä on niin paljon makuja nyt, että saa muut maut vähän tilaa. Tilaa loistaa. Ruoan arvosana on 4 pisteet. Sanotaanko että arkiruuaksi 4 pisteet. 4,6. Eikä voisi olla 4,7. Mutta ei siinä mitään. Tänään Afterworkissa tosiaan siivoamista ehkä. Aika iso kerroin on siinä, että meikä rupee siivoon. Ainakin 25. Eli tää nyt niin paha on, mutta otetaan ruoka ja kahvit juodaan tosiaan. Ruoan jälkeen. Pikku sometaukoja. Ehkä jopa päiväunetkin. Vähän on väsynyttä miestä kyllä. Se on ihan vörtti ottaa päiväunet. Tai sitten taas siinäkään mitään järkeä, että sä väsyneenä ja aivot ei toimi, niin yrität tehdä jotain. Joko nukutaan tai tehdään jotain. Meikäläisen suusta outoja sanoja. Mutta tällä mennään nyt tällä hetkellä. Joko nukutaan tai sitten tehdään.
Joo, ei muuta kuin katsotaan seuraavassa videossa. Ja tässä tulee nyt monenlaisia videoita, että tulee tämmösiä tylsiä, vähän pieni dopamiiniannos näissä videoissa, näissä AVVissä, After Work Vlogeissa. Mutta tässä on tulossa kaikenlaista mysteeripakettia ehkä ja vähän haastevideoita. Niitä mä odotan innolla. Niitä pitää nyt vaan meikän ite vie eteenpäin. Toki mysteeriboksiin ei voi vaikuttaa, se tulee kun se tulee ja näin. Ja taitaa olla ensimmäinen sponsorikin, mutta sponsorilta ei ole vielä mitään tullut, niin jätetään se nyt mysteeriksi sitten. Tiedät kyllä itse kuka olet. Mutta ei siinä mitään. Katsotaan seuraavassa videossa. Moro!